Hyvää päivää. Tämä on positiivisen mielen haasteen video numero 6. Ja tällä aiheena on se, että miten me luodaan parempaa tulevaisuutta omaa elämään. Ja siihen liittyvä ajatus on se, että harjoittele kääntämään sitä ajatusta, kun sä väität itsellesi, että sun haluamasi tavoitteet tai muutokset tai tulevaisuus ei ole sulle mahdollinen. Ja harjoittele kääntämään se ajatus niin päin, että se on sulle mahdollinen ja sä oot sen kaiken arvonen. Eli ainakin omassa elämässä on monesti niinku väittänyt, että mä en oo niinku jonkun tilanteen arvonen tai mä en voi luoda niitä haluamieni asioita tai että muut ihmiset pystyy noihin tai muut ihmiset on niiden mun haluaminen asioiden arvonen, mutta minä en. Ja mä oon harjoitellut kääntämään ne siihen, että kyllä mä oon niiden arvonen, kyllä mä pystyn niihin juttuihin. Eli ykkösjuttuna tunnista siis, mitä ne sun ajatukset on, eli millä tavalla sä väität itsellesi, että sinä et pysty johonkin tai sinä et voi luoda haluamaasi tulevaisuutta. Ja siinä hetkessä, kun sä huomaat ne tämmöiset negatiiviset ajatukset tulevaisuutta kohtaan tai sun omia mahdollisuuksia kohtaan, niin harjoittele niissä hetkissä sanomaan itsellesi jotain positiivisempaa, semmoista, mikä auttaa sua luomaan niitä todeksi. Eli näkemään paremmin niitä mahdollisuuksia ja luomaan paremmin niitä mahdollisuuksia. Eli niissä tilanteissa voit vaikka jollakin tavalla sanoa, että kyllä mä oon niiden arvoinen ja kyllä mä pystyn näihin. Laitahan kommentteja tulemaan siitä, että mitä sä aiot tehdä ja toteuttaa sun elämässä, sun tulevaisuudessa semmoista, mikä saattaa tällä hetkellä tuntua mahdottomalta tai että sä oot vuosia väittänyt, että ei, toi ei oo mua varten, mä en pysty tohon tai mä en oo ton arvone. Niin mikä on sellaista, minkä sä päätät nyt, että hei, mä todellakin aion tehdä tän. Mutta tää on tän videon yksinkertainen idea ja haaste sulle, eli harjoittele sanomaan, että kyllä mä voin luoda haluamani tulevaisuuden. Voit taas valita, että mitkä on ne tarkalleen ne sanat, miten sä ton sanot itsellesi. Kannattaa tehdä niin kuin toimii omalla kohdalla parhaiten. Ja huomenna jatketaan taas seuraavalla videolla ja siellä taas uusi idea siihen positiivisempaan mieleen. Nähdään siis huomenna seuraavalla videolla ja tsemppii tähän päivään. Moikka!